Tervetuloa tutustumaan kotimaailman kohteeseen Albertinkadulla, ihan täällä Helsingin sydämessä. Täältä Albertinkadulta löydät kotimaailman moderneja ja viihtyisiä asuntoja eri tarpeisiin. Yksiöitä, kaksioita ja kolmioita. Lähdetään katsomaan. Kohteet sopivat erinomaisesti niin lyhyisiin kuin pidempiinkin majoituksiin, olitpa liikkeellä työnä tai vapaa-ajan merkeissä. Sijainti on tämän kohteen yksi parhaista puolista. Kampin palvelut, ravintolat ja liikenneyhteydet on kaikki tässä ihan kävelyetäisyydellä. Ihan tästä tien toiselta puolelta saa myös esimerkiksi aamupalaa. Ja ihan tästä kulman takaa löytyy myös muutama ruokakauppa. Ja myös ravintoloita löytyy. Kaikista asunnoista löytyy koodilukot, joiden ansiosta sisäänkirjautuminen onnistuu vaivattomasti 24/7. Asunnot on valmiiksi kalustettuja sekä varusteltuja, joten tänne on helppo majoittua. Käytössäsi on keittiö kodinkoneineen, wifi, valmiit vuodenvaatteet sekä pyyhkeet. Monissa asunnoissa on myös työskentelytila tai rauhallinen paikka etätöihin. Albertinkadun kohteet sopivat erinomaisesti esimerkiksi työmatkalaisille, vapaa-ajan matkaajille, projektityöntekijöille tai väliaikaista kotia etsiville. Lisätiedot ja varaukset löydät kotimaailma.comista. Nähdään seuraavassa kohteessa.